Yhdistä korvia hivelevät, huolella valitut 50-luvun klassikohitit sekä korkealaatuinen grillausreseptikirjanen vinkkeineen, niin kädessäsi on kesän kuumin myyntiartikkeli. Grillaten ja Rokaten menu-CD. Grillaten ja Rokaten menu-CD on loistava ja maukas tilaisuus tehdä mieltä ylentävä matka varhaisiin musiikillisiin tähtihetkiin. CD sisältää 17 ikivihreää maailmanluokan hittiä 50-luvulta. Samalla kun kesäiset herkut tirisevät grillissä, voit kuunnella mistä rock'n'roll sai alkunsa. Mukana kattava reseptikirjanen, missä on upeasti kuvitettuina lukuisia keittiömestari Heikki Valtasen helppoja ja inspiroivia kesäherkkureseptejä. Grillaten ja Rokaten menu-CD on korkealaatuinen niin visuaalisesti kuin sisällöllisesti. Upea graafinen viimeistely sekä arvokkaan tyylikkäät kiiltopahviset digipack-kannet luovat loistavat raamit kattavalle sisällölle. Tätä kesän kuuminta ja haluttavinta myyntiartikkelia et muualta saa.